Onko teillä tilastoprojut siellä? No niin, tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Elijärven Pesisunkkarit vastaan Ulvilan Pesäveikot. Lopputulos 2-1. Ja Ulvilan pelijohtaja Timo Lamminen päällimmäiset kommentit pelistä. Mä olin hyvin pettynyt fiilistä, ei tietenkään. Pari pinnaa meni ja ei vielä saatu tulla sisäpeliin taas aukeamaan. Tyhjää ja pettynyt olo, sanotaan näin. Joo. Mikäs kotijoukkueen pelijohtaja Matti Verron kommentit? No niin, joo, kiitos. Kyllähän tässä niin kuin tiesin sen, että viime sunnuntain jälkeen niin tässä joku yksi tie ylähäppäin, mutta eka jakso oli nihkiä, tuo alku ei tahtonut pyöriä. Sitten eka jakso loppuun otti pikkasen parani, mutta ei sitten kuitenkaan saatu siitä sitten kun tuo yksi juoksu viimeisessä, mutta siinä nyt vähän pyörii se, mutta toiselle jaksolle sitten sovittiin vääntelyllä tällainen kovia. Pienet oli huonoja eikä vaihdot onnistunut, sovittiin jotain kovilla vaihtaa ja toisella jaksolla sitten nämä eka ja viimeinen vuoro, mutta onhan toki ulkopelihän on ihan loistavaa. Toki nämä olosuhteet, tuuli ja nämä teki tämän pelaamisen tietenkin omalta osin haastavaksi. Mutta kyllä mä oon tyytyväinen kahteen pinnaan kuitenkin, että saatiin niinku pää auki täällä kotona varsinkin, mutta pelillisesti on parannettavaa varsinkin sisällä, mutta tyytyväinen kahteen pinnaan kuitenkin, se oli tärkeää voittoa. Vieraiden ykköspalkittu Mika Ilkko. Saitte kivasti tilanteita rakenneltua, täällä on 17 kolmostilannetta. Kommentit siitä. Itse on pelirakentaja. 17 on jo kaverilla 18, niin sekään ei ole kovin hyvä siinä kohtaa. Alkuun lähdettiin ihan hyvin, ulkopeli ihan hyvä. Sitten jotenkin tuntui, että uinahettiin ruvettiin niinku nukkumaan sillä ulkokentällä ja sen jälkeen kaveri rupesi saamaan tilanteita ja sitä kautta sitten niinku palvonta ajo lähtee ja sitä kautta se niinku kertyi koko ajan se. Pääsivät hyökkäämään ja ottaa ukkoa kotiin sitten ja jossakin vaiheessa sitten rupesi myös kotitukset sillä kaverilla onnistuu. Toki olisi tuossa nyt itse sisäpelissä pitänyt saada vähän enemmän juoksuja aikaa. Kotiuttamisen kanssa ehkä sitten vähän niin kuin oli nihkeämpää tänään meillä. Erittäin pettynyt on kyllä olo tällä hetkellä. Kiitos. Kotijoukkueen ykköspalkittu Sami Mikkola-Naho. Kotiutuspaikkoja tuli muutamia ja sitten rapsahti muutama juoksukin. No eikö se vähän niin pian meni? Huonosti ollaan saatu tilannetta pitkään aikaa jo ja tänään se vähän nyt aukesi. Toki ei niitä koskaan liikaa ole. Muuten ulkopelihän meillä on ollut pitkään aikaa hyvää ja ei siinä ole sen kummempaa ihmettelemistä. Pääosin hyvä peli ja vähän kävi kun tunteetkin kuumana, niin sehän kuuluu asiaan. Ei sen kummempaa. Mennään eteenpäin. Joo. Pelijohtaja Matti Verto. Joo, sen verran vielä tuohon tosiaan, että tuossa naapurilla viime pelissä jokeri tosi kuuma ja niin tänään meillä taas Mikkolahan Sami niin oli tärkeä, että kyllä täällä 6 paikasta ja yksi oli vielä se tilanne, että oli kakkoselta tuli suoraan kotia, niin 4 tiketsiä, niin oli tärkeä roolis meidän löytypelissä tänään. Hieno suoritus kuitenkin sieltä. Ei tässä kohtaa muuta. Valtamäki loisti linjassa. Joo, kyllä koko joukkue ja Valtamäki otti siinä palloja kiinni. Onko Ulvilan pelijohtaja Lammisella vielä jotain mielen päällä? Ei. Kuinka teille pelit jatkuu nyt sitten? Ensi viikonloppun tuplakeimmälle Haapajärvi. Siinä on seuraavat jäljissä. Joo. Kuinka Pesisunkkarilla jatkuukaan nyt sitten täällä? Lauantaina, no meillä on täällä nyt hyvä setti sinänsä, että ei tarvitse lähteä reissuun. Lauantaina Mikko tulee tänne ja sunnuntaina Ylivieska. Että tässä on hyvä nyt
hyvä tilanne sinänsä ja niistä pitäisi raapia pisteitä. Onko pressillä mitään kysyttävää vielä? Ei ole. Joo. Kiitokset. Vaikka kiinni.